Oikea. Ei ihan oikea. Haluu olla pelaaja. Hyvä. Matti. Kups. Tappio luvuin 2-3. Nopea kertaus ottelutapahtumista. Menikö? Kaikki ei varmasti mennyt suunnitelmien mukaan, mutta mikä sun mielestä ratkaisi tännillä ottelun? No ei todellakaan mennyt. Et on se aina valitettava, kun päästetään pari maalia erikoistilanteista. Et se näissä peleissä sitten loppujen lopuksi on se, ne pienet asiat ratkaisee. Ja tänään Kupsi pystyy tekemään 2 maalia kulmapotkuista ja sillä periaatteessa sitten sai sen edun meitä vastaan. Että ei ole. Ei tule tapahtumaan toivottavasti uudestaan. Niin tosiaan pari erikoistilanne maalia. Niitä oli varmasti käyty etukäteen läpi myös sen osalta, että Diego Tomas kumppanit on niin kuin vahvoin niissä. Joo, oltiin käyty ja tiedettiin tasa, että siellä on Suomen kovinta päävoimaa on Diego Tomas ja Väyrynen ja Ricardo vielä siihen päälle. Että kyllä se niin kuin tiedettiin ja valitettavasti tänään ei pystytty pitämään aisoissa. Hyvä. Toinen jakso oli niinku joukkueelta parempaa tekemistä. Tultiin jo siinä kohtaa tasoihin. Mikä oli sen niinku paremman jakson taustalla? Tehtiinkö jonkunnäköisiä muutoksia? Tietysti pari pelaajavaihtoa siinä kohtaa. Joo, puoliajalla käytiin muutama asia läpi ja saatiin tavallaan sit käännettyä ne pienet jutut siitä sit omaan etuun. Ja oikeastaan se päätettiin puoliajalla, että nyt pistetään niin kuin kaikki liikkoon, että meillä ei ole enää mitään hävittävää. Ja oikeastaan sitä kautta sitten pystyttiin tuomaan se peli pari kertaa tasoihin. Et valitettavasti se ei tänään riittänyt. Niin tosiaan sitten Kups käytännössä toisen puolen näitä erikoistilanteita lukuun ottamatta, niin toisen puolen lähestulkoon ainoasta paikasta teki sitten sen ratkaisevan 3-2 voittomaalin. Oliko siinä jonkunnäköistä kommunikaatio-ongelmaa tai... Mikä? No, joo, mutta olihan se komea maali, ei siinä niin kuin, että pitää joskus antaa vähän vastustajallekin. Että varmasti oltaisiin pystytty tekemään monta asiaa siinä tilanteessa paremmin, mutta se pitää katsoa uudestaan videolta ja sitä analysoida ja tehdä asiat seuraavan kerran paremmin. Kyllä. Jatkoon osalta nyt, no tietysti sarjataulukon kannalta HIF teki myös aika tärkeä tasoitusmaali, 90+5 tuli SJK:n kanssa tasoihin. Bronssikamppailu on tiukka. Miten seuraavaa matsia? Samalla lailla kuin kaikki muihinkin. Jokainen matsi pelataan tästä lähinnä täysin, niin on aina pelattu, ettei se niin kuin muuta mitään. Ja ollaan vaan paljon valmiimpia, niin sillä se tulee. Varmaan nyt tämä loppuohjelma näyttää siltä, että vikas matsissa on aika kiva panos, kun SJK tulee tänne. Jos hypätään nämä pari peliä, niin minkälaista ottelua siinä pelataan? Todennäköisesti aika monen vääntö. Pelataan kuitenkin täällä ja nurmikko on mitä on aina välillä. Et toivottavasti paremmassa kunnossa, mutta varmasti tosi kova vääntö. Ehkä ei lähdetä kuitenkaan varovaisesti pelaamaan, se ei ole meidän juttu. Mites tää joukkue oli aika kova siskus ennen maaottelutaukoa? Kolme voittoa, 0 pelejä, sitten maaottelutauko. Oliko tämä teille jopa semmoinen niinku huono asia, että tuli tauko siihen paikkaan? Ei mun mielestä, että saatiin vähän rauhoituttua ja keskityttyä uudestaan niihin omiin juttuihin ja pystyttiin valmistautumaan tähän peliin ihan rauhassa, ettei se vaikuttanut siihen. Et en tiedä sitten, että muutamat pienet jutut tänään. Niin. No joo, Kups on niinku viime otteluissa kuitenkin osoittanut olevas syystä tällä hetkellä Veikkausliigan piikkipaikalla ja näin. Et varmaan se oli niinku se osatekijä tän illan osalta. Kyllä varmasti, että on ne Suomen kovimmassa iskussa tällä hetkellä. Onko nyt 18 peliä Kupsilla, kun ei ole hävinnyt yhtään. Et yritettiin olla se joukkue, joka voittaa, mutta ei pystytty sitä tänään tekemään. Hyvä. Onko yleisöstä kysymyksiä Martille? Uusi mahdollisuus. No sitäkin. En rupea kieltä. Mutta ei pelkästään. Monta asiaa. Viime vuosilta kyllä.
Oliko siinä vaikea keskittää siis sun itellä toisen puolella? Vaikea keskittää? Ei, Petteri pisti ihan pari hyvää. Ei, mutta siis sun omat ketä? Petteri antoi hyviä, kyllä mä... Vähän joo, mutta kyllä se harvemmin tulee oikealla keskitetty nyt tuli kerran. Mun mielestä mulla oli helpompi katsoa, koska sä, siinä kohtaa kun mä näin sut, niin mä ajattelin, että hei nyt tää kusee taas sen saman vanhan taas. Mut sit se jotenkin jäädys se mun katsominen siinä vähän aikaa. Sit me oltiin taas siinä oli helvetin pitkä aika sellaisia, kun ties etukäteen, että toi ei tuu. Mä istuin siinä, Arttu tuli kaksi kertaa sinne mun aitio, molemmin kerroin kun se teki maaliin. Se oli... Sano Artulle, ettei tuu enää sun aitio. Hyvä. Kiitos Martti kommenteista. Ei muuta kuin tsemppii loppukauteen ja kolmeen viimeiseen matsiin 9 pistettä. Voisitte HJK voittaa mun synttärin? HJK on kivoi voittaa. Ei, vielä synttärin kunnioissa. Hyvä, kiitos Martti. Isot aplodit.